Perreilyy lupää. Jäikö se pois? Tarviiks jää se? Siellä on yhdellä sedää käsi pois paikalla. Nyt lähtee. En ainakaan noin. Ai vittu. Ah.
sinänsä niinku pidän toiminnasta, jossa nuoret miehet tekee jotain muuta kuin hakkaa pleikkaria, niin tämä on ihan ok, mutta... Pitäisi olla pehmeämpää vahvaa. Puutarhatyöt Janis. Pihojen laatottaja. Siellä alkoi sattua kättä hati tuosta. Mä otankin vähän sattua. Mikä toi on? Se banaani. Pystytkö tekee tälle? Thank you.
Ihan paskamäistä.